Hei vaan. Tervetuloa tänne meidän kotisohvastudioomme jälleen. Me ollaan Annukka ja Tommi Suompää, Harjavalla helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tervepä terve. Tänään aiheenamme on päivä vain ja hetki kerrallansa. Lina Sandelinin sanottamassa ja Oskar Ahnfeldtin säveltämässä virressä sanotaan: päivä vain ja hetki kerrallansa, siitä lohdutuksen aina saan. Mitä päivä tuokin tullessansa, isä hoitaa lasta armollaan. Kädessään hän joka päivä kantaa, tietää kaiken, mitä tarvitsee. Päivän kuormat, levon hetket antaa, murheen niin kuin ilon seesteisen. Joka hetki hän on lähelläni, joka aamu antaa armonsa. Herran huomaan uskon elämäni, hän suo voimansa ja neuvonsa. Surut huolet eivät liikaa paina, ne hän ottaa itse kantaakseen. Niin kuin päiväs, niin on voimas aina, tähän turvaan yhä uudelleen. Kun tämä rohkaiseva virsi julkaistiin vuonna 1866, virren mukana oli Sandelin kertomus, allegorinen tarina. Tarina kaappikellosta, joka oli lakannut käymästä. Kellon heiluri oli lakannut käymästä, lamaantunut laskettuaan, että sen piti heilahtaa pelkästään yhdessä vuorokaudessa 86 400 kertaa. Kellon taulu yritti lohduttaa heiluria, kehottaen tätä heilahtamaan aluksi vain vaivaiset 6 kertaa, mihin heiluri vastasi: eivät nämä 6 kertaa tunnu raskalta, mutta minunhan on työskenneltävä 6 kertaa miljoonia kertoja. Kellotaulu piti heilurin huolenlähteenä työn määrän murehtimista, eikä työtä sinänsä. Vaikka voitkin jonakin hetkenä ajatella niitä miljoonia heilahduksia, jotka sinun on tehtävä, sinulta ei kuitenkaan vaadita kuin yksi heilahdus kerrallaan. Tämän tarinan taustalla ovat Raamatun kohdat 5. Mooseksen kirjasta luvusta 33 ja 25. Niin kuin ovat sinun päiväsi, niin olkoon myös sinun voimasi. Ja Matteuksen evankeliumista luvusta 6 jakeesta 34. Älkää siis kantako huolta huomisesta, sillä huominen päivä pitää huolen itsestään. Kullekin päivälle riittää oma vaivansa. Herramme ei ole tarkoittanut sinun selviävän yksin omin voimin. Turvaa häneen. Löydä todella turvasi hänessä. Virren kirjoittaja Lina Sandelinin henkilökohtaisessa elämässä oli juuri ennen kuollut lyhyen ajan sisällä lanko, isä, äiti, useita sisaruksia. Ajattelemme, että Lina oli löytänyt Jumalan avulla hetkessä elämisen lahjan vaikeuksien keskellä. Tässä puheessa teemoina on luottamus Jumalaan, oikea suunta ja huolettomuus. Ensimmäiseksi mietimme luottamusta Jumalaan. Sivistyssanakirja kertoo seuraavaa sanasta luottamus. Luottamus on tunne tai varmuus siitä, että johonkuhun tai johonkin voi luottaa, että joku tai jokin ei petä toiveita tai aiheuta pettymystä. Luottava ihminen uskoo, että luottamuksen kohde ei halua hänelle pahaa, vaan tarkoittaa hyvää. Kristinuskon perusta on luottamus elävään ja voimalliseen Jumalaan. Usko on luottamusta Jumalaan. Raamatussa sananlaskujen kirjassa luvussa 3 jakeissa 5 ja 6 sanotaan:
turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi. Älä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkusi tasoittaa. Alkutekstin mukaan tämä sana tasoittaa tarkoittaa, niin hän tekee sinun polkusi suoraksi tai niin hän ohjaa sinut oikeille poluille. Tässä Salomo tarkoittaa sana elämään kommentaari Raamatun mukaan, että Jumalan johdatusta kokeakseen on tunnettava Jumala kaikilla teillään, eli kaikilla elämän alueilla. Noin 1000 vuotta myöhemmin Jeesus tähdensi tätä samaa totuutta Matteuksen evankeliumissa luvussa 6 jakeessa 33. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Haastan sinua testaamaan näitä Jumalan sanoja. Tulet huomaamaan, että tämä toimii. Herramme vastaa sanoistaan. Luottamus Jumalaan on sitä, että luotamme hänen toimivan Raamattuun kirjoitettujen lupaustensa mukaisesti. Luottamus Jumalaan on sitä, että luotamme silloinkin, kun rukousvastaukset viipyvät. Me on huomattu Tommin kanssa, että ei ole kovin helppoa nousta kyytiin ja antaa Jumalan ohjata elämäämme. Luovuttaa siis hallintavalta pois itseltään tietyssä mielessä. Mutta kun tämän askeleen ottaa, silloin meidän ei tarvitse enää murehtia mistään. Se on askel vapauteen. Oman menneisyyteni kivun tähden olen joutunut opettelemaan, että mä luottaisin enemmän Jumalan sanaan kuin mun omiin tunteisiin, ja sillä matkalla olen. Eräs monisairas mies totesi, ennakoimalla ei löydy kestävää rauhaa. Vain Jumala tietää, mikä polku on meille paras. Luovuttamalla avaimet hänelle, löydämme sisimpäämme rauhan ja luottamuksen Jumalaa. Hebrealaiskirjassa luvussa 11, jakeessa 1 on kirjoitettu, usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, varmuus siitä, mikä ei näy. Vasta silloin, kun ojentaudumme sen mukaan, mitä Jumala puhuu sanansa ja pyhän henkensä kautta, on usko saanut meissä sen vaikutuksen, mihin Jumalan puheen pitäisi meitä aina johtaa. Jumala ei koskaan puhu vastoin Raamatun sanaa. Vuosia sitten asuessamme kerrostalossa pyhä henki puhui aivan selvästi mun sisimpääni, että mun pitäisi mennä yhteen tiettyyn kotiin sinä hetkenä siinä samassa talossa. En ollut kuin kerran jutellut naisen kanssa, joka asui tuossa asunnossa. Oman sisäisen kamppailuni käytyäni menin ja meille syntyi ihana ystävyys. Ja joidenkin kuukausien kuluttua sain johtaa tämän naisen uskoon, eli Jeesuksen tykö. On armoa saada olla siinä mukana, mitä Jumala tekee. Toisaalta lukemattomia kertoja olen jättänyt tekemättä, mitä sydämessäni olen tiennyt, että Jumala on kehottanut mua tekemään. Onneksi meillä on joka päivä armollinen Jeesus ja uusien alkujen Jumala. Huolehtimisen taustalla on usein peloista nouseva turvattomuuden tunne. Entä jos kaikki ei olekaan hyvin? On helpompi nähdä uhkakuvia kuin luottaa, että elämässä käy hyvin. Luottamuspulasta nousee tarve ohjata, ohjeistaa, surkutella ja valvoa yli tarpeen. Jumala haluaa siunata sinua ja antaa anteeksi kaikki syntisi. Sinua, joka elät jatkuvassa pelossa, että Jumala rankaisee sinua.
Jumala puhuu monessa kohtaa Raamatussa huolenpidostaan. Jeesus itse kehoittaa, älkää olko mistään huolissanne. Elämämme jokainen päivä on hyvän Jumalan kädessä. Pyydä Herraltamme syvempää luottamusta häneen. Tulet yllättymään positiivisella tavalla. Olemme huomanneet, että mitä paremmin tutustumme Jeesukseen, sitä enemmän uskallamme luottaa tällä tutustumismatkalla olemme. Lue Raamattua, rukoile ja pidä yllä seurakuntayhteyttä. Näiden avulla luottamus Jumalaan lisääntyy. Toiseksi on tärkeää olla oikea suunta. Kun pysyt oikealla tiellä ja oikealla kaistalla, ei voi käydä kuin hyvin. Raamatussa Tuomas kysyi Jeesukselta, kuinka me voitaisiin tietää tie. Siihen Jeesus vastasi hänelle seuraavasti. Ja tämä keskustelu löytyy Johanneksen evankeliumin 14. luvusta jakeesta 6. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Ehkä olet ollut vuosikymmeniä tällä tiellä, tai sitten et vielä ole tällä Jeesus-tiellä. Tämä päivä on valinta. Eilistä ei ole, huomista ei ole. Meillä Tommin kanssa ja sinulla on tämä päivä. Valitse tänään Jeesus elämäsi Herraksi, joko ensimmäistä kertaa tai uudestaan. Voit sanoa vaikkapa Jeesus, anna kaikki syntini anteeksi ja tule elämäni Herraksi. Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Matkan varrella on aika ajoin hyvä tarkistaa kartasta, että suunta on oikea. Joskus on mutkia matkassa, sumua, esteitä tiellä, ehkä kiertoteitäkin. Mutta aina voi tarkistaa suuntaa ja tehdä vaikka täyskäännöksen, jos huomaa, että suunta ei olekaan nyt oikea. Sumu on väistymässä elämästäsi. Kirkas päivä pian koittaa. Sananlaskuissa kuvataan, minkälaisia ovat sen tiet, joka elää viisaasti Jumalan turvaten. Sananlaskujen kirjassa luvussa 3 jakeessa 17 on kirjoitettu, sen tiet ovat suloisia teitä ja kaikki sen polut rauhaisia. Toisaalta Raamatussa apostolien teoissa luvussa 14 jakeessa 22 sanotaan, että monen ahdistuksen kautta meidän on mentävä sisälle Jumalan valtakuntaan. Johanneksen evankeliumissa luvussa 10 jakeessa 10 on kirjoitettu, varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta minä, eli Jeesus, olen tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Valitse Jeesus tie tänään. Raamatun mukaan vain se tie vie taivaaseen. Elämässä ei ole tärkeintä vauhti, vaan oikea suunta. Kolmanneksi pohditaan huolettomuuden teemaa. Sotaveteraani Hannes Hynönen totesi 102-vuotiaana, että joka päivä käännän allakasta uuden lehden ja olen kiitollinen päivästä. Elätkö sinä nykyhetkessä? Joskus saatamme elää menneisyydessä. Joskus odotamme jotakin niin vahvasti, että tämä päivä jää elämättä. Anna Jumalan auttaa sinua tänään. Anna Jeesuksen kohdata sinua tänään. Mennyttä ei voi saada takaisin. Tulevaisuudesta emme tiedä. On vain tämä hetki. Juuri tämä käsillä oleva hetki on ainutlaatuinen ja tärkeä.
Elämä on nyt. Meitä kantaa elämän vaikeissa hetkissä tietoisuus, että emme ole yksin. Sillä Jeesus lupasi omilleen seuraavaa. Matteuksen evankeliumissa luvussa 28 jakeessa 20. Minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Omista tämä tosiasia. Se tulee mullistamaan sinun elämäsi. Ei Jumala ole hylännyt sinua. Vaikka ongelmiesi keskellä välillä siltä tuntuisi. Hän on sinun kanssasi joka päivä ja joka hetki. Älä jää elämäsi taisteluissa katsomaan myrskyjä, vaan katso Jeesusta, jolla on kaikki hallinnassa. Myrskyjä katsellessamme voimme menettää näkökykymme. Jeesus tahtoo, että katsomme häntä, joka on voittaja. Hän vie meidät suuressa arvossaan voittoon. Hän muuttaa elämämme tappiotkin voitoiksi. Tämä ei ole vain joku klisee. Olemme tämän kerta toisensa jälkeen perheemme asioissa nähneet ja se tekee nöyreksi. Rakasta niin kuin huomista ei olisi. Ja jos huominen tulee, tee se uudelleen. Max Lucadon ajatus on hyvä laittaa tänään käytäntöön. Jeesus kehottaa huolettomuuteen Matteuksen evankeliumin 6. luvussa, pyytäen meitä katsomaan kedon kukkia ja taivaan lintuja ja olemaan turhia murehtimatta. Jeesus ei kiellä varautumasta tulevaisuuteen, vaan puhuu asioiden tärkeysjärjestyksestä. Hän kehottaa, älkää siis huolehtiko huomisesta päivästä ja etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja niin edelleen. Tässä puheessamme olemme halunneet rohkaista sinua luottamaan Jumalaan, etsimään elämässäsi oikean suunnan ja elämään oikeanlaisessa huolettomuudessa tätä päivää Jeesuksen kanssa. Lopetan tämän puheen Lina Sandelin kirjoittaman laulun Päivä vain ja hetki kerrallansa 3. säkeistön sanoihin. Kiitos Herra lupauksestasi, siinä annat minun levätä. Kiitos Herra, kiitos olkoon lohdutuksestasi, annat voimaa sanan lähteestä. Suomun ottaa isän kädestäsi päivä vain ja hetki kerrallaan, kunnes johdat minut kädelläsi. Riemun maahan, päivään kirkkaampaan. Rukoillaan ystävät. Rakas taivaanne Isä, kiitos siitä, että annat meille ihan jokaiselle. Meille Annukan kanssa ja jokaiselle ystävälle, joka tätä videota nyt katsoo, syvempää luottamusta sinuun. Kiitos Herra, että sinä voit sitä antaa. Me emme sitä voi itse itsellemme ottaa, ellei sitä meille anneta. Kiitos Herra, että sinä voit vaikuttaa meidän sisimmissä, että me syvemmin voisimme luottaa sinuun ja olla turvallisella mielellä, mitä tuleekaan tulevina päivinä meidän itse kunkin elämässä sitten koettavaksi ja läpikäytäväksi. Kiitos Herra, että olet todella jokaisessa hetkessämme meidän kanssamme. Aamen. Siunausta ja taivaan Isän antamaa voimaa elämäsi ylle. Siunausta ja hei!